Moi, mä oon Mimmi, mä oon 18-vuotias äiti 4-kuisen ikäiselle tyttövauvalle. Veikkaan, että moni teistä tietää mut jo TikTokista, mut mä ajattelin nyt tehdä tälle YouTubelle tämmösen kunnon aloituksen, kun on nyt ollut myös TikTokissa aika hiljainen viime aikoina ja kohta selitän siitä lisää. Mutta tosiaan, mä oon siis teini-äiti, ja mulla oli vähän tällainen ajatus, että YouTube voisi olla enemmän tämmönen yksityisempi kanava, missä mä vähän jaan enemmän meidän perheen ja meidän kuulumisia silleen tosi tarkasti ja yksityiskohtaisesti. Vähän niinku, että mitä meille kuuluu, mitä me oikeasti tehdään, ja myöskin vähän niinku kaiken näköisiä näkökulmia. Tai sitten just jotain pidempiä My Day-videoita, missä tulee vähän niinku kaikki meidän elämästä silleen yksityiskohtaisemmin ja tarkemmin. Tähän vielä pieni lisäys, kun vauvan nimeä on siis paljon kysytty TikTokissa, ja hänen oikeaa nimeä me ei tänne someen jaeta, eli ei myöskään YouTubeen. Mutta mä oon paljon TikTok-liveissä keskustellut teidän kanssa, niin te olette myös ollut sitä mieltä, että olisi tosi hyvä, jos vauvalle olisi joku lempinimi, joka on siis Mini. Ja mun mielestä se on ihan söpö, koska hän on niinku pieni vauva, niin sen takia niinku Mini. Mutta sitten myöskin, koska mä oon kuullut, että joidenkin koirien niinku nimi olisi tämmönen, tai mä oon myös kuullut tätä muutenkin niinku lempinimenä. Ja tää on siis kaukana hänen oikeastaan nimestä, tää ei ole hänen oikea nimi, mutta tää on vaan tämmönen somelempinimi, että siitä ei tarvitse koko ajan sanoa vauva. Eli meidän Mini. Aloitetaan nyt videon aiheella, nimittäin meidän kuulumiset. Rehellisesti, miten kaikki voi nyt varmasti myöskin päätellä, minkä takia mä oon ollut somessa niin hiljainen, niin meille ei kuulu kauhean hyvää. Totta kai meille kuuluu silleen pääpiirteissään kaikki on silleen hyvin, että ei ole niinku mitään hengenhätää kenelläkään, ja me ollaan kuitenkin tosi onnellisia, että me saadaan olla vanhempia ja että meidän pieni voi hyvin ja hän on iloinen ja tyytyväinen. Mut rehellisesti me vanhemmat ollaan ihan tajuttoman väsyneitä. Meillä on ollut Minin kanssa nyt vähän sellaisia haasteita, että hän on nukkunut yöt ihan superhuonosti, että hän malttaa nukkua sen 3-4 tuntia ja sitten sen jälkeen hän ei oikein malta nukkua enää. Tää on niinku yksi iso tekijä, joka vaikeuttaa meidän arkea ja lisää mun väsymystä. Ja sit toinen juttu, kun mä oon koko ajan tosi väsynyt ja kiukkunen, niin se vaikuttaa totta kai myöskin parisuhteeseen, kun koko ajan niinku äksyilee toiselle, eikä oikein kärsivällisyyttä. Mut kaiken puolin Mini on tosi hyvinvoiva pieni vauva. Joka nauraa ja hymyilee paljon ja on ihan tajuttoman utelias. Tässä siis meidän pieni Mini. Tosiaan mä voisin vähän ehdotella teille jotain puheenaiheita, mistä te voitte sitten vaikka kertoa kommenteissa, että mikä teitä kiinnostaa. Esimerkkejä, mä oon just aloittanut opinnot, niin jos teitä kiinnostaa niin kuin opiskelu vauva-arjen ohella, niin voin puhua siitä lisää. Tai jos teitä kiinnostaa meidän taloudellinen tilanne, että miten me hoidetaan meidän raha-asioita, kautta mistä meidän tulot tulee, niin voin myös puhua siitä lisää, kun siitä kysellään aina tosi paljon TikTokissa. Ehkä tietääkin jo TikTokin puolelta, mutta me ollaan siis kaksikielinen perhe, eli mä puhun Minille saksaa ja mun puoliso puhuu hänelle suomea. Palataan takas kuulumisiin. Eli kuten mä äsken mainitsin, niin mä oon nyt... mähän on nyt aloittanut mun opinnot taas, ja se on ollut aika hankalaa, koska on ollut muutenkin niin väsynyt, niin pää käy ihan super hitaalla ja mulla kestää tosi kauan niinku prosessoida jotain tietoa ja niinku sisäistää se kunnolla, niin silloin oppiminen ei ole myöskään hirveän helppoa tai sellaista mukavaa. Vaikka muutenhan mä oon aika silleen ihan ok hyvä koulussa ja mä opin aika nopeasti ja sillai, mut nyt se on tietysti vähän rajoittunut. Ja sit sekin, että tosi paljon vauvan päikkäriajasta, tosi paljon Minin päikkäriajasta kuitenkin menee siihen, että mä lepään tai teen jotain kotihommia. Niin sen takia sitä aikaa ei ole myöskään niin paljon kouluhommille, ja mä yritän myöskin samalla lukea kirjoituksiin, ja mun rehellisesti kyllä harmittaa tosi paljon, koska mua harmitti nyt niin paljon katsoa TikTokissa, kun kaikki oli niin kuin menossa pääsykokeisiin ja kaikkea. Ja itsekin haluaisin olla jo siinä pisteessä, että pystyisin olemaan pääsykokeisiin ja hakea kouluihin. Kun mua ei toi lukija nyt ihan hirveästi enää nappaa, että kun ei tunnu oikein, että pääsee siitä mihinkään eteenpäin tai että oppii... Tai että oppii niinku mitään mielenkiintoisia asioita, niin sen takia ensi vuoteen menee sitten. Ja meillä on nyt tulossa helpotusta, kun mun äiti on tulossa Saksasta. Olen vähän Minin kanssa ja meidän kanssa.
niin se helpottaa paljon meidän jaksamista. Niin se helpottaa paljon meidänkin hyvinvointia, että on siinä vähän jotain tukiverkostoa vähän auttamassa. Tai että kun meillä ei ole ihan niin paljon muuta tukiverkostoa, jotka just vois välillä vähän jeesaa vauvan kanssa ja silleen, että sais vaikka itse levättyä tai tehdä kouluhommia, niin silleen tosi kiva, että nyt on tulossa vähän sellaisia apuja, niin mä veikkaan, että se paljon tukee myöskin meidän hyvinvointia ja jaksamista. Mutta joo, on kyllä ollut silleen tosi rankkaa nyt viime aikoina, että on oikeasti ollut vaan niin paljon väsymystä ja kaikkea, niin en ole senkään takia ollut niin aktiivinen täällä somessa. Mutta onhan tää ihan älyttömän palkitsevaa se, että näkee oman lapsen hyvin ja sen, että hänellä on kaikki hyvin ja hän voi hyvin. Niin kyllä se tuo tosi paljon voimavaroja siihen omaan päivään. Niini on alkanut nauraa ihan kunnolla, niin sitten häntä on kiva kutitella tai hänen kanssa voi myöskin hauskuutella. Hänellä on aika hyvä huumorintaju. Niistä Mini nauraa tosi paljon, se on niin söpön kuulosta. Tosiaan, mulla ei ollut tähän videoon nyt sen kummosempia juttuja. Mä ajattelin tosi ympäripyöreästi kertoa vähän meidän kuulumisia. Ja ajattelin myöskin kysyä vähän teiltä aiheita, että mitkä asiat teitä kiinnostaa meidän vanhemmuudessa. Että mistä te haluatte kuulla lisää. Ja mä myöskin ajattelin, että mä olisin voinut tehdä mun synnytyskertomuksen uudestaan, mutta nyt vähän pidemmän tai semmoisen yksityiskohtaisemman, kun tosiaan se, mikä siellä TikTokissa on aika lyhyt ja semmonen ytimekäs. Niin mä kyllä mieluusti höpöttelen tänne teidän kanssa. Mutta tässä oli aika lailla mun tämän päivän asia, niin kiitos, jos jaksat vähän kuunnella meidän höpöttelyä. Ja ehdotelkaa tosiaan sinne kommentteihin, että mitkä aiheet teitä kiinnostais. Mutta me mennään Minin kanssa nyt meidän päivän puuhiin, niin kiitos kun katsoit tämän videon. Joo. Moi moi!